Suuret kuolonvuodet kohtasivat Suomea vuosina 1695–1697. Kyseessä oli äärimmäisen vakava nälkäkatastrofi, johon liittyi poikkeuksellisen suurta kuolleisuutta. Mistä oli oikein kyse ja kuinka näin pääsi tapahtumaan? Vuodelta 1696 peräisin olevassa talonpoikien valituskirjelmässä todetaan seuraavaa. Hätä on nyt pahempi kuin viime vuonna, sillä silloin sekä kaupungissa että maalla oli varastossa jonkin verran vanhaa viljaa, mutta nyt kukaan ei voi auttaa toista. Ja huolimatta siitä, että Jumalan vihan ruoska on käynyt yli maan, iskee se pahimmin niihin pitäjiin, joissa ei voida polttaa tervaa tai tehdä muita metsätöitä sen paremmin kuin kalastaakaan, samoin kuin sinne, missä ei huonojen laidunnan takia voi valmistaa voita tai kasvattaa karjaa myytäväksi, vaan on nojattava pellon tuottoon. Tässä kirjelmän lainauksessa todetaan todella hyvin se, että mistä oli kyse. Viitataan siihen, että hätä on nyt pahempi kuin viime vuonna, sillä silloin sekä kaupungissa että maalla oli varastossa jonkin verran vanhaa viljaa. Siis pahin nälähätä iskee siinä vaiheessa, kun nälkä on jo nähty tovin aikaa, jolloin vanhat varastot on jo syöty. Myöskin todetaan siinä, että kukaan ei voi auttaa toista. Käytännössähän suomalaisessa yhteiskunnassa noihin aikoihin ja paljon myöhemminkin homma pelasi sillä tavalla, että koska sato oli aina enemmän tai vähemmän epävarma, niin tiukan paikan tulle sitten naapureita autettiin, kylät auttoivat naapurikyliä ja niin edelleen. Mutta vanhat varastot oli syöty, eikä ollut mistä auttaa muita tai mistä ottaa sitten sitä ruokaa. Ja huomioarvoissa on myöskin se, että tässä todetaan se, että nälkä iskee kaikkein pahimmin sinne, missä ei voida polttaa tervaa tai tehdä muita metsätöitä tai kalastaakaan. Siis oli olemassa tällaisia sivuelinkeinoja ja käytännössähän tervan poltto esimerkiksi isossa osassa Suomea 1600-luvun lopussa oli sellainen, että siitä saatiin rahaa. Rahalla voitiin ostaa. Suomihan oli viljantuotannon näkökulmasta haastavaa aluetta, jolloin olennaista oli se, että jos pystyttiin tekemään jotain, jolla voitiin hankkia rahatuloja, niin voitiin hankkia myöskin paremmin sitä viljaa. Jos nyt ei ulkomailta, niin ainakin niistä pitäjistä, missä sitten sitä oli saatavillakaan. Kalastus mainitaan, eli käytännössä sitten nämä muut sivuelinkeinot metsästyksellä ja kalastuksella oli edelleenkin isossa osassa Suomea merkittävä rooli. Mutta todellisuus tosiaan oli, että kun huonoa vuotta seuraa toinen huono vuosi, niin alkaa olla ne varastot syötynä ja sitä kautta tilanne käy huomattavan vaikeaksi. Mutta tämä ei silti sinänsä ollut yhtään mitään poikkeuksellista. Olihan Suomessa katoja ollut toistuvasti ja tuli olemaankin, mutta mikä tästä teki niin katastrofaalista? Nämä suuret kuolonvuodet olivat Suomen historian pahin väestökatastrofi, tai ainakin pahin, jonka me tunnemme kohtuullisen hyvin. Suomen alueelta, kuten myöskin muualta Ruotsin valtakunnasta, meillä on saatavilla verrattain hyviä väestötilastoja, ja itse asiassa nämä suuret kuolonvuodet saattavat olla yksi pahimmista kohtuullisen hyvin dokumentoidusta nälähädistä koko maailman historiassa, mitä tunnetaan. Vähintään neljäsosa Suomen väestöstä kuolee, mahdollisesti lukema lähestyy kolmasosa tai jopa voi ylittääkin sen. Tämä on tunnetun historian pahimpien nälähätien joukossa. Kun vilkaista sitä, miten tällainen oli mahdollista, niin huomioarvoissa on se, että tämä nälkäkatastrofihan tapahtuu aikakautena, joka kuuluu niin sanottuun pienen jääkauden aikaan. Myöhäiskeskiajalla keskiajan lämmin ajanjakso oli päättynyt ja siirryttiin uuteen kylmään aikakauteen, joka jatkuu 1800-luvulle saakka. Sitä kutsutaan pieneksi jääkaudeksi ja kun katsotaan tilannetta täältä Suomesta katsoen, niin tällainen poikkeuksellisen kylmä ajanjakso, niin se oli täällä erityisen hankala, koska Suomen alueet ovat tällaisen peltoviljelyn näkökulmasta ennestäänkin äärirajoilla. Toisin sanoen nälähätä iskee aikakaudella, jolloin ilmasto-olot olivat kaikkea muuta kuin suotuisia. Toisaalta sitten sitä pohjusti
pohjustivat vuodet, jolloin tilanne ei ollut mitenkään erityisen hyvää. Ainakin täällä Kainuussa oli ollut katovuosia siinä aikaisemmin. Joidenkin lähteiden perusteella peräti 3 katovuotta oli iskenyt 1687–1689 ja oli sellaista hallan ja kuivuuden aiheuttamaa ongelmaa vuosina 1693, jolloin sato oli menetetty laajoilla alueilla Suomessa. Mutta kuitenkin huomioarvoisa on se, että nämä olosuhteet eivät olleet mitenkään erityisen kurjia. Kun katsotaan sitten dendrokronologista aineistoa, eli puiden vuosilustoja puun kasvussa, eli kun puu kasvaa, niin syntyy näitä vuosirenkaita. Nehän ovat seurausta siitä, että vuoden kierron aikana puu kasvaa tiettynä aikana ja sitten kasvu hidastuu ja pysähtyy ja se jättää tällaisen renkaan. Niin me tiedämme, että nämä edeltävät vuodet eivät itse asiassa täällä Pohjolassa olleet mitenkään erityisen kurjia. Mutta kokonaisuutena tosiaan tämä suuret kuolonvuodet, nämä tapahtuvat tässä pienen jääkauden aikana ja olosuhteet kytkeytyvät mitä ilmeisemmin suurelta osin juuri tähän. Mutta itse asiassa ilmastotutkijat eivät ole aivan varmoja, että miksi juuri tuolloin sattui ne huonot olosuhteet. Lisäksi tilanteen ymmärtämisen kannalta on olennaista se, että tämä ei koskenut pelkästään Suomea, eikä pelkästään Ruotsin valtakuntaa, vaan tämä ajanjakso oli yleisesti vaikea eurooppalaisilla alueilla. Esimerkiksi Islannissa vuosi 1695 se oli todella raju, koska jäät eivät missään vaiheessa lähteneet Islannin ympäriltä. Saari oli eristyksessä tuona aikana. Lähes koko Eurooppa kärsi 1695 poikkeuksellisen kylmästä ajanjaksosta. Tuolla Välimeren suunnalla se oli ennen kaikkea sellaista, että tuli liikaa sateita ja sateita tuli väärään aikaan. Ja pohjoisempana sitten semmoista kylmää ja hallaa ja muuta vastaavaa oli. Mutta tämä pieni jääkausi, se oli toki yleisellä tasolla kylmä ajanjakso, mutta ennen kaikkea se oli tämmöinen epävakaa ajanjakso. Saattoi olla, että tulee todella kylmää säätä, märkkää ja sitten seuraakin kuivaa ja kohtuullisen lämmintä. Ja kun on näiden nimenomaan dendrokronologinen aineisto, mutta ei ainoastaan se, sen perusteella on tutkittu tätä tilannetta, niin me tiedämme sen, että vuosina 1680–1750, siis 50 vuotta, ei mitään satunnaiskohinnaa, vaan ihan oikeasti tämmöinen pitkä ajanjakso, mistä voidaan tehdä jo yleistyksiä, niin kasvukausi Englannissa oli 5 viikkoa lyhyempi kuin sitten 1900-luvun lämpiminä vuosina. Tämä ero on aivan valtava, jos mietitään tuommoista esiteollisen ajan maataloutta, jossa ei ole niin kuin käytettävissä koneita ja moderneja lannoitteita ja niin edelleen. 5 viikkoa lyhyempi kasvukausi. Ja kun katsotaan sitten tätä 1690-luvun tilannetta, niin sinne sattuu poikkeuksellisen kylmiä vuosia havaintoaineiston perusteella 3 hyvin kylmää vuotta koko pohjoisen pallonpuoliskon alueella. Nämä olosuhteet siis olivat yleisellä tasolla poikkeuksellisia, yleisellä tasolla heikkoja ja erityisen ankarasti ne iskivät tuonne Itämeren ympäristöön ja siellä sitten Ruotsin valtakunnassa Suomen alueelle, mutta ei ainoastaan. Täällä pohjoisilla alueilla semmoinen perushaaste maatalouden kannalta on se, että kuinka kauan kestää, että kevät alkaa siinä määrin, että voidaan ryhtyä tekemään kevään töitä ja kylvää vilja. Missä vaiheessa uskalletaan kylvää, jos maa paljastuu, että jos alkaa orat nousta, niin ne ovat erittäin haavoittuvia pakkasen kannalta. Eli maanviljelijän näkökulmasta se ongelma on se, että ensin pitää odottaa sitä, että maa on siinä kunnossa, että voidaan kylvöt tehdä, ja kun se tilanne saavutetaan, niin uskalletaanko kylvää vielä aikaisin, tuleeko halla vai odotetaanko vähän pidempään. No, vuosi 1695 oli täällä hyvin hankala, ja se oli hankala sellainen tosiaan niin kuin laajemmallakin alueella, kuten tuli todettua, ja kesä alkaa myöhään, ja kun kesä alkaa, niin se on sitä sekä poikkeuksellisen kylmä että sateinen, ja sateet jatkuvat ja jatkuvat, ja tällaiset tekevät kylväolosuhteet hankaliksi, ja
sitten kun viime uskalletaan kylvää, niin kasvukausi ei riitäkään. Laajoilla alueilla Suomessa, ennen kuin vilja on korjuukelpoista, iskee halla ja aiheuttaa vaihtelevaa laajaa tuhoa. Täällä Kainuussa puolestaan nähdään todella ikävä tilanne. Paltamosta meillä on kirjallista lähdeaineistoa, mikä viittaa siihen, että kylvät päästään tekemään vasta juhannusviikolla. Ja se on aivan toivottoman myöhään. Siis jos ajatellaan tämmöistä 2000-luvun näkökulmaa, niin juhannusviikko on nykynäkökulmasta myöhä. Mutta kun me puhutaan aikakaudesta, jolloin kesät olivat lyhyitä ja sääolosuhteet ankaria, niin ero on suuri. Normaalisti kylvät tehdään toukokuussa tai kesäkuun alussa, ja siinä menetetään kallisarvoista aikaa. Ja lopputulos Paltamossa oli se, että korjattavaa satoa ei käytännössä tullut lainkaan. Syksyllä puolestaan syyskylvät epäonnistuivat, koska sateita tuli ja tuli. Pohjoisilla alueillahan semmoinen peruskuvio, että viljaa kylvetään sekä keväällä että syksyllä, ja tämä tasaa sitten eroja sitä kautta, että kun olosuhteet voivat olla toisinaan huonommat ja toisinaan paremmat, niin kun ei olla yhdestä kylvystä riippuvaisia, niin sitten todennäköisyys siihen, että joku onnistuu, on suurempi. Mutta nämä syyskylvät olivat sellaisia, että kun syksyllä esimerkiksi ruista kylvetään, niin se ei voi lillua siellä mutaisessa pellossa ja mätiä sinne, vaan tarvitaan pakkasia, tarvitaan routa, ja sitä kautta sitten esimerkiksi niin kuin ei tule tämmöistä ongelmia liiallisen kosteuden kanssa. Syyskylvät epäonnistuu, ja tämä syksy 1695, niin kato iskee aika lailla koko Suomeen. Se koskee viljakasveja, se koskee papuja ja niin edelleen. Meillä ei ole tietoa siitä, että minkään viljeltävän kasvin osalta olisi saatu edes välttävää satoa. Itse asiassa tuo kesä 1695 on niin märkä ja kylmä, että heinääkään ei kunnolla saada. Eli niin myöskään karjalle ei saada niin paljon rehua talteen, mitä olisi tarvetta ollut. Sadot on käytännössä heikkoja tai niin huonoja myöskin laajemmalti Ruotsin valtakunnan alueella, ja tämä johtaa siihen, että viljahinta alkaa nousta. Ja tästä tietysti sitten seuraa se, että kun vaikkapa, jos katsotaan niin kuin yleisempää normaalia tilannetta, niin paikallisia katoajahan nyt oli ollut, ja joskus sato on parempi, joskus huonompi, niin sitä voitiin kompensoida tuomalla sitten viljaa. Esimerkiksi eteläisessä Suomessa, käytännössä jos otetaan vaikka Uusimaa perspektiiviksi, niin Viron aluehan viljelysalueet olivat saatavilla siitä rapakon takaa, voitiin tuoda viljaa normaalioloissa, mutta kun nämä olosuhteet olivat kaikkialla heikkoja, niin missään ei ollut kauhean hyvää satoa, paikoin toki ihan kohtuullisia, niin ei ollut entisen tapaan saatavilla sitten sitä viljaa, mikä sitten nostaa hintoja ja tuontiviljaa ei ole riittävästi saatavilla. Tähän kuitenkin reagoidaan. Viljanvienti ulkomaille kielletään monilla paikoilla Suomessa ja kompensoidaan sitten sitä tilannetta sillä, että kruunun varastoja aletaan sitten käyttämään elintarvikehuoltoon ja siihen, että turvataan syysviljan viljely. Syksyn sääolot on kuitenkin hankalia ja jäät tulee verrattain varhain ja sitten se viljan toimitukset katkeaa Suomeen lyhyeksi siitä, mitä olisi ollut tarve. Talvi 1695-1696 oli eriskummallinen. Se ei itse asiassa ollut mitenkään erityisen kylmä, vaan 1600-luvulla itse asiassa niin kuin leuto ja lämmin. Tilanne oli sellainen, että katoihin oltiin totuttu ja se oli aivan normaalia maatalousyhteiskunnassa, että välillä oli parempia vuosia, välillä huonompia vuosia, mutta kaikkialla tiedettiin se, että kerta kaikkiaan niin kuin toistuvia katoja, ne olivat kestämättömiä, kun varastot ehtyivät. Syksyn 1995 nämä syyskylvöt olivat epäonnistuneet ja se tiedettiin, tai tiedettiin se, että ne olivat epäonnistuneet tai ainakin erittäin epävarmoja onnistumisen osalta. Ja tämä leutotalvi
kun koitti sitten vuosi 1696, niin kääntyi hyvin varhaiseksi kevään tuloksi. Meillä on säilynyt Tukholmasta kirjallisia lähteitä, että ruoho vihersi jo helmikuussa ja Ruotsin alueella itse asiassa kylvöt käynnistyvät poikkeuksellisen aikaisin ja tämä aikaisten kylvöjen seuraus oli se, että kun sitten seurasikin maaliskuussa uusi kylmäjakso, niin menetettiin nämä siemenviljat, kun juuri ja juuri nousseet oraat sitten tuhoutuvat pakkaseen ja lumeen. Helmikuussa tosiaan maa alkoi paljastua Ruotsin alueella laajasti ja sitten maaliskuussa tuli myöskin lunta reilusti sitten lisää. Suomessa taas, Etelä-Suomessa, jäät lähtee järvistä jo helmikuussa. Miettikääpäs nyt tätä 2020-lukua, aivan poikkeuksellisen homma. Mutta sama homma täällä toistuu, eli seuraa sitten kylmä vaihe, lumisateet ja itse asiassa leutoa talvea seuraa viivästynyt kevät. Ja kun sitten kevät alkaa kääntymään talvesta, talven jälkeen kohti kesää, niin alkaa sateet ja sataa ja sataa. Ja syysvilja tuhoutuu monin paikoin, käytännössä mitään ei nouse. Ja se on niin kuin siltä osin peli on menetetty. Ja kylmän viivästyneen kevään tulo ja sateiden takia kevätkylvät viivästyvät jälleen uudelleen. Katastrofia aletaan pohjustaa. Kesä 1696 on kesä, joka ei oikeastaan koskaan alkanut. Keväällä alkaneet sateet jatkuu ja dendrokronologisen aineiston perusteella kesä on lisäksi kylmä, kasvukausi on siis lyhyt ja huono. Syysvilja oli menetetty ja kun edellisen vuoden tilanne oli huono ja sitä apuviljaa sieltä Ruotsista ei saatu ja keväällä jäät pysyivät pitkään merillä, niin itse asiassa sitä tulevaa katastrofia pohjaa myöskin se, että laajoilla alueilla sitten jää peltoja käyttämättä. Ei ole siemeniä mitä kylvää, joten peltoala jää pienemmäksi kuin mitä olisi ollut mahdollista. Pohjanmaalla tulvat ovat olleet aina ongelma ja ovat tänäkin päivänä ongelma, mutta Pohjois-Pohjanmaalla me tiedämme siitä, että tilanne on sellainen, että heinäkuussa vielä jatkuu käytännössä tulvat, jotka ovat alkaneet keväällä. On siis mahdotonta tehdä kylvöjä, ei ole kerta kaikkiaan aikaa, vesi lilluu pelloilla ja aivan sama oli siemeniä tai ei, niin ei ole peltoja viljeltäväksi. Ja kun sitten tämä myöhään alkanut kesä, sateinen ja kylmä alkaa kääntymään syksyä kohti, niin halla iskee jo ensimmäisellä viikolla elokuussa. Ja tietojen perusteella, mitä meillä on säilynyt, niin elokuun 23. päivän vastaisena yönä halla iskee todella laajasti Suomeen ja ilmeisesti pyyhkäisee aika lailla koko Suomen yli. Sadot romahtaa vielä entisestään. Meillä on monin paikkoin tietoa siitä, että kun se vuosi 1695 oli ollut huono viiva todella surkea, niin siitä lähtee vielä siitä huonosta sadosta neljännes pois, paikoin puolet pois, paikoin ei saada satoa ollenkaan. Ja tässä tilanteessa ruoka alkaa kerta kaikkiaan loppumaan. Siemenviljaa tietysti, jos on mahdollista, laitetaan talteen. Siemenviljahan on niin kuin elinehto, että jos maanviljelijä syö sitten sen tulevan vuoden siemenviljan, niin hommahan siinä sitten pueno ja siitä alkaa sitten lopun oottelu. Siemenviljaa vähän saahan talteen, mutta että ruoka alkaa niin kuin loppumaan sellaisiltakin, joilla olisi niin kuin rahaa hankkia. Toki siinä sitten vielä kesän aikana niin kuin niiltä valtakunnan alueelta, missä sitten ruokaa on enemmälti oltu, voidaan rajallisessa määrin tuo sitä ruokkaa. Kaikkia varastoja ei vielä ole aivan syöty, mutta tässä vaiheessa se nälkäkatastrofi alkaa iskemään. Ja tämä Pohjois-Pohjanmaa, jolle nyt tämä on ja toinen huono vuosi ja tilanne kaikin puolin kurja, niin me tiedämme siitä, että siellä alkaa olla kuolleisuus ja todella korkea. 10-15% väestöstä menehtyy. Tässä vaiheessa sitten alkaa myöskin erilaiset sairaudet levitä ja kun porukka lähtee sitten hakemaan ruokaa ja etsimään ruokaa, niin heidän mukanansa sitten sairaudet leviää sellaisillekin alueille, missä ruokatilanne on parempi. Lapin alueelta me tiedetään,
että sieltä lähtee sitten väkeä myöskin valtakunnan ulkopuolelle. Varsinais-Suomi ja eteläinen Suomi selviää sitten paremmin tässä vaiheessa vielä, mutta se ei liity siihen, että ruoantuotanto, sadot olisivat olleet hyviä. Itse asiassa siellä on laajoja alueita, joilla sadot ovat vähintään yhtä huonoja kuin tuota pohjoisempanakin, mutta siellä oli näitä kertyneitä varastoja. Talonpojilla aikaisempien parempien vuosien jäljiltä oli suurempia varastoja, porvaristolla oli suurempia varastoja, eteläisestä Suomesta oli myöskin ne hyvät yhteydet sinne Viron alueelle, joka oli sitten niin kuin tämmöisiä lievempiä kupruja auttanut tasoittamaan, varastotilanne oli parempi, mutta kuolleisuus ei lähde tosiaan nousuun, koska sitä ruokaa vielä sitten kuitenkin riitti. Mutta sitten kun katsotaan sitä laajempaa tilannetta, niin valtakunnan muista osista ei saatu sitten siinä määrin ruokaa tuotua, koska oikeastaan kaikkialla tämä vuosi 1696 oli kurja. Missään Ruotsin valtakunnan alueella ei tullut mitään niin kuin erityisen hyviä satoja. Siis parhaimmillaan tilanne oli semmoinen, että oli niin kuin kohtuullinen satotilanne. Ja nämä hankalat sääolot jälleen kerran niin vaikeuttivat sitten sitä ruoantuotantoa. Eli kun kevään tulo viivästyi, kesä oli kylmä, niin kaikkialla sitten peltotyöt viivästyivät, kasvukausi alkoi myöhään ja sitten kun sadonkorjuuaika tuli, niin se tuli tavanomaista myöhemmin, joka tarkoitti sitä, että sitten kun sitä viljaa oli, niin olisi pitänyt pystyä toimittamaan sitä ruokaa eteenpäin, mutta sitten taas tulivat nämä sääolosuhteet merillä, eli vaikka sitä viljaa olisi kenties jossain ollut saatavillakin, niin sitä ei sitten saatu kuitenkaan Suomen alueella. Talvi 1696-1697, se sitten oikeastaan aika lailla niin kuin viimeistelee tämän tuhon. Se oli pitkä ja ankara talvi, mutta siihen saatiin hyvin ikävällä tavalla sitten myöskin ne märkiä leutoja ajanjaksoja, jolloin sitten taas kävi se, että nämä syyskylvöt kärsivät. Samanlaista tuhoa kuin aikaisemmin ei tullut, että aivan totaalisesta katastrofista ei siltä osin puhuta, mutta syyskylvöt epäonnistuvat jälleen. Kevät oli ankara, ruoka alkaa loppumaan, huhtikuussa lähetetään hätäkirjelmiä siitä, kuinka alkaa todellakin, niin kuin nyt ei enää puhuta siitä, että syyä viimeisiä, vaan todellakin niin kuin ruoka loppuu, kymmeniä tuhansia ihmisiä menehtyy nälkään ja tauteihin. Kuolleita on niin paljon, että ihmisiä ei saa niin kuin haudattua. Hautajaisia ei voida viettää, koska ei ole voimia, ei ole rahaa ja muuta vastaavaa. Kuolleet jää hautaamatta talvikaudella ja kevätkaudella, koska ei ole kerta kaikkiaan voimia siitä. Viljatoimitukset oli taas viivästyneet. Tässä voi niin kuin miettiä, että mitään ei ollut tälläkään kertaa opittu. Ja nyt ne kruununkin makasiinit olivat tyhjentyneet, porvaristo oli omansa syönyt ja niin edelleen. Ruokaa ei paikoin enää saatu edes rahallakaan. Toki tässä nyt oli isoja eroja siitä, että sellaisilla alueilla, minne voitiin tuoda ruokaa ja oli ehditty kesällä tuoda ruokaa ja kesällä sitten 97 ehdittiin tuomaan ruokaa, niin siellä tietysti sitten niin kuin rikkaammalle väestöosalle sitä riitti, jos oli vain tämmöinen pääsy, mutta niin kuin sisämaan alueella esimerkiksi oli sellaisia seutuja, joissa et voinut rahallakaan ostaa ruokaa. Siemenviljatkin oli syöty ja tämä sitten näkyy siinä, että 96-97 talvella niin kuin sotilaat alkoi nähdä nälkää. Tämähän on semmoinen niin kuin äärimmäinen nälähdän merkki, että kun asevoimat alkaa olla siinä tilanteessa, että niin kuin ruoasta on pulaa niin, että sotilaat todenteella niin kuin kärsii. Ja tämä tietysti näkyy sitten kurittomuutena. Sotilaitahan tuossa vaiheessa vielä niin kuin majoitettiin niin kuin maaseutualueella ja olisi pitänyt näiden maaseutualueiden sitten niin kuin tukea niin kuin, tai sieltä saada se ruoka, niin sotilaat itse asiassa ryöstelevät. Meillä on myöskin dokumenttia siitä, että 1690-luvun tässä nälähdässä esiintyy myöskin kannibalismia ja sellaista, että tapetaan ihmisiä, jotta saadaan niin kuin, ruokaa. Mutta nämä ovat kuitenkin yksittäisiä välähdyksiä itse asiassa, jos vertaillaan muualle,
Niin, nämä ovat hyvin poikkeuksellisia yksittäisiin henkilöihin liittyviä seikkoja, ei sellaisia, että olisi ollut mitään tämmöistä laajaa niin kuin toimintaa, missä olisi niin kuin ihmisiä tapettu ruuaksi. Kruunun mukaan siinä oli vielä sitten viljaa jonkin verran, ja sitä jaettiin eteenpäin. Se niin kuin lievitti sitä, että aivan se pahin mahdollinen skenaario ei toteutunut. Kun sitten kevät koitti, niin kulkutaudit raivosivat ja hätäapuviljan toimitukset viivästyivät. Taas kerran Tukholman suunnalla reagoidaan niin kuin liian myöhään, että siinä vaiheessa kun jäät aukeaa ja olisi niin kuin mahdollisuus siihen, että sitä ruokaa toimitetaan Suomen alueelle, niin homma on vielä sellaista vatulointia, että suunnitelmat on kesken, toimeenpanoa valmiutta ei ole, ja jälleen kerran sitten se hätäapu viivästyy, ja kolmannen kerran putkee itse asiassa. Keväällä 1697 Suomen talonpoikaisväestö oli vakavan paikan edessä. Tehdäänkö kylvät perinteiseen aikaan verrattain varhain vai odotetaanko myöhempään? Pelätäänkö sitä, että tuleeko huono kevät, tuleeko kevätpakkaset vai pelätäänkö hallaa? Lopputulema oli se, että vuonna 1697 sato. Se oli kohtuullisen hyvä heille, jotka uskallisivat kylvää varhain, kuten perinteinen tapa oli. Tietysti tämä edellytti sitä, että sitä siemenviljaa oli joko hankittu tai sitten sitä oli vielä itsellä jäljellä. Mutta siellä, missä odotettiin sitä, että kevät koittaisi lämpimämpänä ja vältettäisiin ne kevään huonot olosuhteet, niin syksyn halla iski jälleen ja vei sadon. Tilanne oli sellainen, että pahin oli kuitenkin 1697 myötä takana. Siinä vaiheessa, kun syksy koitti ja sadonkorjuuaika koitti, niin pahin oli takana. Ja seuraavana vuonna sitten Ruotsissa saatu apuvilja, onnistuneet kylvöt, saatu siemenviljaa ja suotuiset olosuhteet sitten lopulta käänsivät tilanteen parempaan. Mutta näiden suurten kuolonvuosien saldo oli hirvittävä. Vähintään neljännes Suomen väestöstä oli kuollut, todennäköinen lukema on jonkin verran isompi ja kenties jopa kolmannes. Kokonaisia kyliä oli hylätty ja autioitunut ja tuhot olivat laajoja ja katastrofi oli melkoinen. Me tiedämme sen, että esimerkiksi Helsinki, joka oli pärjännyt huomattavasti paremmin kuin muu Suomi, siellähän toisaalta olivat nämä Etelä-Suomen hyvät maatalousolosuhteet lähtökohtaisesti sekä sitten tiiviit yhteydet tuonne Rapakon eteläpuolelle Viron suuntaan ja mahdollisuus hankkia etelästä viljaa. Niin Helsinki, joka siis oli yksi parhaiten pärjänneistä alueista, niin siellä noin 15% väestöstä kuoli. Huomioarvoissa on se, että Helsinkihän 1600-luvun lopussa sehän ei ollut mikään iso kaupunki tai muuta sen sellaista, että kasvuhan tulee sitten vasta 1800-luvulla, mutta että se oli näitä kuitenkin Etelä-Suomen merkittävämpiä paikkoja siellä, ja siitä huolimatta, että voisi sanoa, että kaikki pelimerkit olivat sellaisia, että olisi pitänyt pärjätä mahdollisimman hyvin, kauppayhteydet, yhteys merille, suotuiset viljelyolosuhteet, noin 15% väestöstä, joka seitsemäs kuolee. Tämä kertoo sitä katastrofin laajuudesta. Suuret kuolonvuodet olivat Suomen historian pahin väestökatastrofi. Ja siltä osin, kun meillä on jollakin tavalla luotettavaa väestötilastointia, niin ne olivat itse asiassa yksi pahimmista nälänhädistä ja sitä seurannasta väestökadoista, mitä tunnetusta historiasta edes tiedetään. Neljännestä jopa yli kolmannes väestöstä menehtyi. Tämä oli hyvin poikkeuksellista. Suomen historiassa ne eivät todellakaan olleet viimeisiä nälänhätiä, eivätkä edes Euroopan osalta. Mutta uuden ajan kuluessa vähitellen tällaiset nälkäkatastrofit alkavat väistymään ja myöskin sen myötä sitten laajat kulkutautiepidemiat. Videon lopussa on linkkejä videoihin, joista selviää sitten hiukan näistä sääolosuhteista ja
sääolosuhteiden ja historian suhteesta sekä ylipäätään siitä, millä tavalla sitten kuolleisuus alkaa vähitellen kääntymään loppuun. Mutta näin lopuksi on vielä todettava yksi asia. Kuten noheva katsoja saattaa jo huomata aikaa sitten, niin minä en keksinyt tätä videon nimeä, vaan tämä Jumalan vihan ruoska tulee erinomaisesta Mirka Lappalaisen kirjasta, samannimisestä kirjasta, jossa käsitellään näitä suuria kuolonvuosia. Tätä kirjaa voi itse asiassa suositella kenelle tahansa luettavaksi, joka haluaa toisaalta ymmärtää tuota ajanjaksoa, ymmärtää sitä, että minkälainen Suomen asema oli Ruotsin valtakunnan osana, mutta myöskin sitä, että millaista elämä oli uuden ajan eurooppalaisessa maatalousyhteiskunnassa, jossa ihmiset olivat hyvin haavoittuvassa asemassa. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa. Ja tosiaan tässä lopussa on videoita, joilla käsittelen sitten tätä ilmasto-olojen vaikutusta, kuolleisuutta ja niin edelleen. Ja eihän sinne muuta. Palataan taas asiaan.